Islam rakentuu 5 pilarin varaan. Ne ovat uskontunnustus, rukous, paasto, pyhiinvaellus ja almut. Uskontunnustus kuuluu: ei ole muuta Jumalaa kuin Allah, ja Muhammed on hänen lähettiläänsä. Jumalan ykseys on ehdoton. Hän ei ole synnyttänyt, eikä syntynyt, eikä hänellä ole ketään vertaista. Tämän lisäksi muslimin tulee uskoa enkeleihin, pyhiin kirjoihin, profeettoihin, ylösnousemukseen ja tuomiopäivään. Rukoushetkiä on 5 päivässä. Muezzin rukouskutsun kuuluessa muslimit rukoilevat Mekkaan päin kääntyneinä. Rukoukset ovat arabiankielisiä ja ne toistetaan aina samanlaisina. Perjantai on muslimien lepopäivä ja silloin vietetään tärkein rukoushetki. Ennen rukoilemista muslimin tulee pestä kasvonsa, kätensä ja jalkansa. Ramadan kuukauden aikana muslimit paastoavat. Paasto alkaa auringon noususta ja päättyy auringon laskiessa. Yöllä syöminen on sallittua ja silloin juhlitaan. Itse asiassa ruokakustannukset ovat Ramadanin aikana paljon suuremmat kuin muulloin. Sukupuoliyhteys on kiellettyä koko Ramadanin aikana, samoin avioliiton solmiminen. Kun paastokuukausi loppuu, alkaa koko muslimimaailmassa juhlat. Pyhiinvaellus Mekkaan on islamin 4. pilari. Jokaisen muslimin tulee tehdä pyhiinvaellus ainakin kerran elämässään, jos se on hänelle taloudellisesti mahdollista. Näiden egyptiläisten talojen seinissä olevat maalaukset kertovat tehdystä pyhiinvaellusmatkasta. Viides uskon pilari on almujen antaminen. Tämä on eräänlainen islamilainen sosiaaliturvajärjestelmä, jossa varat annetaan suoraan tarvitseville. Muslimi on myös velvollinen noudattamaan sariaa, islamin lakia. Sarian periaatteena on silmä silmästä. Varkaalta hakataan käsi irti, huorintekijä kivitetään, 80 ruoskaniskua odottaa sitä, joka valheellisesti syyttää naista huoruudesta, samoin kuin alkoholin juomisestakin. Islam hyväksyy moniavioisuuden, mikäli mies pystyy huolehtimaan vaimoistaan tasapuolisesti. Halutessaan lopettaa avioliiton miehen tarvitsee todistajien läsnä ollessa sanoa 3 vaimolleen: sinä olet erotettu. Naisen tulee pukeutua säädyllisesti, useimmiten kaapuun. Hänen perimäoikeutensa on rajoitettu, eikä hän saa avioeroa kuin erityistilanteissa. Islamin pyhä kirja on Korani, joka koostuu Muhammedin opetuksista ja ilmestyksistä. Korani on islamin mukaan Allahin viimeinen ja täydellinen ilmoitus ihmiskunnalle, joka tulee lukea alkukielellä arabiaksi. Vasta hiljan on Korani alettu kääntää muillekin kielille. Muhammed ei itse kirjoittanut Korania, vaan se koottiin hänen kuolemansa jälkeen hajanaisista katkelmista ja muistitiedoista. Se jakaantuu 114 suuraan eli lukuun, jotka on järjestetty pituusjärjestykseen. Käytännön kysymysten selvittämiseksi islamin lainoppi tarvitsi myöhemmin perimätiedon profeetan käytännöstä, joka koottiin hadith kokoomateokseksi.
Korani ja hadith yhdessä muodostavat sarian, islamin lain. Syntyhistorialtaan Korani poikkeaa Raamatusta. Se on kirjoitettu kokonaisuudessaan samalla aikakaudella. Siinä on vain yhden henkilön välittämiä opetuksia ja ajatuksia, ja siitä puuttuu historiallinen aines. Raamatun kirjoittajina taas on toiminut eri henkilöitä eri aikakausina, ja siinä on paljon historiallisia kiinnekohtia. Koranin suhde Raamattuun on mielenkiintoinen. Korani kehottaa epäselvissä asioissa etsimään neuvoa Raamatusta. Raamatulla on siis jumalallinen arvovalta. Islamin mukaan pyhiä kirjoja on 5. Mooseksen laki, psalmit, profeetat, Uusi testamentti ja Korani. Muslimin tulisi näin ollen uskoa Raamattuun, mutta käytännössä vallalla on oppi, jonka mukaan kristityt ovat vääristäneet Raamattua niin, että Allah otti alkuperäisen taivaaseen ja jäljelle jäänyt Raamattu on turmeltunut. Koranista löytyy monia viittauksia Raamatun kertomuksiin. Niiden sanamuoto on kuitenkin muuttunut, koska Muhammed kirjoitti asiat kuulomuistista ja heijasti niihin omia uskonnollisia näkemyksiään. Islamin käsitys Jeesuksesta poikkeaa ratkaisevalla tavalla kristinuskon sanomasta. Jeesuksen nimi mainitaan Koranissa 93 kertaa. Ja 70 kertaa sanotaan, että hän on Jumalan henki ja Jumalan elämää. Mutta silti muslimit kieltää Jeesuksen jumaluus ja kieltää, että Jumala on Jeesuksen isä, eli Jumala otti isän rooli. Mutta silti monissa Koranin jakeissa aivan selvästi puhutaan, että Jumala otti isän rooli ja myös se, että Jumala on sanonut Jeesukselle, että sinä tulet kuolemaan ja minä nostan sinut kuolleista. Aina kun muslimin kanssa keskustellaan, niin hän ottaa sen suura 4 ja 55, jossa sanotaan, että häntä ei ole ristiinnaulittu, vaan saatettiin näyttää siltä. Asia on niin, että tässä huomataan, että Korani on ristiriitainen itsensä kanssa. Muslimit uskovat Jeesuksen elävän tänä päivänä. Hän on tuleva takaisin ennen viimeistä tuomiota, kun koko maailma on islaminuskoinen. Islam merkitsee alistumista. Muslimi on Allahin orja, jonka on kaikessa alistuttava isäntänsä tahtoon. Islamin jumalakäsityksen mukaan Allah on tavoittamaton. Yhteys Jumalan ja ihmisen välillä ei ole mahdollinen. Jumalaa ei voi tuntea, häntä voi vain pelätä. Jumalakuva muslimille on täysin erilainen kuva kuin mitä kristitylle on, koska Allah eli Jumala on ankara, häntä sä et voi miellyttää. Hän itse kirjoittaa sinulle etukäteen, mitä sinun tulee tekemään elämäsi aikana, mutta sinä itse tulet vastaamaan pahoista teoista, joka sä itse teet. Mielestäni tämä on kohtalouskonto. Ja muslimille on täysin epätietoinen tietää, minnekä hän on menossa, helvettiin vai paradiisiin. Ja tämähän riippuu sitten hyvistä teoista. Jos sinun teot on enemmän kuin pahoja tekoja, niin sinä viimeisenä päivänä, kun herätetään sinut kuolleesta, kävelet sellaista tietä, joka on hiusta ohuempi. Ja jos sinun hyvät teot on oikealla kädellä painavempia kuin mitä vasemmalla kädellä olevat pahat teot, niin sinä kallistut oikealle ja se tietää paradiisi, neitsyöt, viini ja hedelmiä. Mutta jos päinvastoin käy, niin sinun kohtalosi on semmoinen, jos olet muslimi taustalta tullut, niin sinä joudut kärsimään 44 päivää helvetissä. Ja sen jälkeen Muhammedin avulla sä voit päästä paradiisiin. Mutta jos sinä olet kristityltä taustalta tai juutalaisilta tai kenties mitä, niin sinä joudut kärsimään iankaikkisesti helvetissä.